No niin. Täällä sitä pyöräillään. Tässä sitä ollaan kovalla vauhtia pyöräilemässä. Ehkä mä en tiedä mihin tässä mennään. Mennäänkö kotiin? No kotiin päin. Mä olin tässä pyöräilemässä vielä. Ja... nyt mä oon käynyt Hauralassa. Sieltä mä en nyt kuvannut paljon. Täytyy kuvata jollain joku muu kerta, että mä kuvailen sieltäkin päin videoa sitten. Mutta nyt mä en sitä kuvannut, mutta mä ajattelin kuvata joku toinen kerta sitten siellä, kun mä käyn siinä katsomassa Lemposten koulua. Miten se on muuttunut. Mä en oo kohta yli melkein 10 vuoteen siellä käynyt katselemaan sitä koulun pihaa, mitä koulu näyttää ja kaikkea muuta. En ole käynyt sitten katselemassa. Ja täällä matka jatkuu pyöräilyssä. Ja kävin tosta äkkiä vettä vaihtamassa, kylmää vettä ottamassa ja tommosta. Jatkan matkaa tästä kotiopäin ja katsotaan vielä, jos pyöräilisi vielä hetken jossain muuallakin ennen kuin kotiin menen. Ei tässä mitään kiirettä meikäläisen oo. Joo, tämmönen pyöräily meikäläisellä tällä kertaa. Hyvää auringollista päivän jatkoa kaikille ja meikäläinen jatkaa matkaa täällä pyöräilemässä. Ja pikkuhiljaa mennään tässä eteenpäin näihin kuviin, näihin tunnelmiin.